Moro, tässä on Tilduski ja mä haluan ainakin 350 koiraakin. Yeah. Mä tykkään räpätä lennosta, mut kyllä mä tykkään myöskin koripallon heitosta. Teitä on siellä jo 350 tilaajaa. Wow! Wow! Mä pistän hymyn huille ja alan kuvaamaan tai editoimaan. Tai me ole viimeinen kouluun tekee jotain matikkaa. Mut reväytään hymyn naamalle, jos saa mainostaa mun YouTubena vaan. Tilduski. Menkää tilaa Tilduski YouTubesta. Yeah. Teitä on siellä jo 350 tilaajaa. Wow! Juon Coca-Colaa, mä juon Pepsi, Fantaa, Sporttia, mutta myös Primea. Yeah. Ei vitsi, mä rikosin kiivis, mut onneksi mulla on 350 tilaajaa, niin mulla on paljon parempi fiilis, jo Tilduski. Kiitos kaikille todella paljon 350 tilaajasta. Ja no, ei mulla oo muuta kuin tilatkaa Tilduski YouTubesta!